Hei vaan kaikille. Mä oon Jaana Märsynaho ja työskentelen kirjastonhoitajana Oulun kaupungin kirjastolla. Ja tällä hetkellä työskentelen aikuisten lukutaitohankkeessa, jonka virallinen nimi on AHA-kirjasto aikuisten lukutaidon tukena. Ja tässä hankkeessa kehitetään kirjaston palveluja niille aikuisille, joiden lukeminen ja oppiminen kaipaa tsemppiä tai tukea. Ja tämä kohderyhmä ei ole mitenkään pieni. Tämä asia koskettaa tavalla tai toisella yli 600 000 suomalaista. Ja nyt kevään aikana tässä hankkeessa tapahtuu esimerkiksi semmoisia asioita, että on väsyneiden lukupiiri Hyvän mielen talolla. Siellä luetaan vain ohuita kirjoja, mutta hyviä kirjoja kuitenkin. Ja on myös Klubitalo Pönkässä on Lukupönkkä-niminen ryhmä, jossa jutellaan lukemiseen ja oppimiseen liittyvistä asioista. Ja toivon myös, että nyt keväällä saadaan aloitettua oppimisen olohuone Oulussa, jossa ihan kädestä pitäen käydään niitä oppimiseen liittyviä asioita läpi. Ja tässä hankkeessa on tosiaan yhteistyökumppanina Raahen kaupungin kirjasto, erilaisten oppijoiden liitto, Raahen psyyke ja pohjoisen moninaiset oppijat. Lupaan, että ette kuule tästä hankkeesta nyt viimeistä kertaa. Mutta sitten mennään kirjoihin. Mulla on tosiaan näkökulmana tässä mun kotimaisen kaunokirjallisuuden kattauksessa se, että mä puhuisin joistakin muista kuin ihan niistä kaikista eniten huomiota saaneista kirjoista. Et en esittele Finlandia-ehdokkaita, enkä puhu Saturemöstä mitään. Nämä kirjat ei sinällään kyllä ole myöskään ihan niin kuin marginaalikirjoja, eikä mitenkään kokonaan huomiotta jääneitä, mutta eivät kuitenkaan paistattele ehkä kirkkaimpien parraspalojen loisteessa eikä myydyimpien kirjojen listalla. Kirjallisuuden suurin huomio ja kysyntä tuntuu kohdistuvan yhä suppeampaan osaan kirjallisuutta, ja siksi otin itselleni tällaisen näkökulman. Ja aloitetaan Katja Raunion romaanilla Viime ajat. Jos olisin itse kirjailija, niin haluaisin kirjoittaa tällaisia kirjoja. Viime ajat kertoo naisesta, joka työskentelee asiakaspalvelijana taidemuseossa. Tämä nainen on ihan hierarkian pohjalla. Hänellä ei ole rahaa, ei asemaa, opinnot on jäänyt kesken. Ei ole oikeastaan niin kuin tulevaisuuden näkymiä. Ja hän tiedostaa kyllä tilanteensa, mutta ei tiedä, miten voisi parantaa sitä. Ja tämän naisen elämässä ja kokemuksissa nousee vahvasti esille naisten kokema seksuaalinen häirintä ja sukupuolittuneet valtarakenteet. Tämä museoympäristö tarjoaa herkullisen miljöön näille tapahtumille. Enkä voin olla ajattelematta, kun luin tätä kirjaa, että varmaan kirjastomiljöökin toimisi tässä yhteydessä. Tässä kirjassa on paljon eriskummallisia sattumuksia ja kohtaamisia ja myös viittauksia Grimmin satuihin. Tätä romaania on luonnehdittu jälkiteollisen ajan työläisromaaniksi, ja mun mielestä se on ihan osuva kuvaus. Tämä kuulostaa masentavalta ja lohduttomalta, mutta lukukokemuksena tämä ei ole ollenkaan semmoinen. Tämä on sekä syvällinen että absurdilla tavalla hauska, ja lopussa mennään ilahduttavasti surrealismin ja maagisen realismin puolelle. Hesarin kriitikko Arttu Seppänen on kuvaillut tätä kirjaa, että Raunion proosa kulkee kuin marmorikuulla fortunalaudalla,
Se on vyöryävää, poukkoilevan tyydyttävää ja ennakoimatonta kaaosta. Tässä kirjassa on vain 118 sivua, eli se, tämä sopisi myös sinne mun väsyneiden lukupiiriin. Ja mieleen tulee Pertti Lassilan sanat, että mitä lyhyemmin kirjoittaa, sen tarkemmin on miettinyt. Tämä on voittanut Tulenkantaja-palkinnon ja Katja Raunio on helsinkiläinen kirjailija ja taidehistorioitsija ja tämä Viime ajat on hänen kolmas romaaninsa. Suosittelen tätä tiiviin ja vahvan kaunokirjallisen kerronnan ystäville. Sitten toisena romaanina mulla on Sara al-Husainin Huono tyttö. En saanut sitä, ehtinyt saada sitä kirjaa tänne fyysisesti paikan päälle, joten näytän kansikuvaa. Sara al-Husaini on vuoden 2021 pakolaisnainen. Hän on syntynyt pakolaisleirillä Saudi-Arabiassa vuonna 1992 ja perhe muutti Suomeen, kun Sara oli kuukauden ikäinen. Huono tyttö kertoo hänen omasta elämästään. 23-vuotiaana Sara huijattiin lomamatkalle Irakiin ja siellä hänet pakotettiin naimisiin serkkunsa kanssa. Ja sitä ennen Sara oli yrittänyt luopua islamin uskosta ja huivin käytöstä. Mutta koska perhe ja yhteisö hylkäsi hänet, niin hän päätti sitten ruveta jälleen käyttämään huivia, jotta saisi jonkinlaisen yhteyden edes niin kuin lähiomaisiinsa. Ja huivin käyttö ja sen vapaaehtoisuuden näennäisyys nouseekin tässä kirjassa vahvasti esille. Ja tämä serkku Rasid, jonka kanssa Sara siis pakotetaan naimisiin, niin hän haluaa myös Suomeen. Ja Sara saa sitten vakuutettua, että hänen itsensä pitää päästä Suomeen, että hän voi sitten hommata myös sen Rasidin tänne. Ja tätä kautta Sara pääsee sitten pakenemaan. Huono tyttö kertoo kaunistelemattomasti kunniaväkivallasta, pakkoavioliitoista ja naisen asemasta islamissa sekä elämästä kahden kulttuurin välissä. Tämän kirjan kerronta ei kuvaile tapahtumia mitenkään kaunokirjallisuuden etäisyyden päästä, vaan ihan lähietäisyydeltä. Ja tämän kirjan kertoja-ääni on avoimen vihainen ja se alleviivaa näitä tässä kuvattuja vääryyksiä. Ja tämän teoksen tärkeimmäksi ansioksi nouseekin tämä kertojan ääni, joka vaientamisyrityksistä huolimatta kuuluu voimakkaana. Ja al-Husaini on puhunut myös Suomessa esiintyvästä hiljaisuuden kulttuurista, kun maahanmuuttajayhteisössä on tällainen epäkohta, niin kuin mitä tässä kirjassa kuvataan, niin suomalaiset katsoo poispäin, ettei vaan tultaisi leimatuksi rasistiksi. Ja avioliittoon pakottamista ei ole Suomessa säädetty erikseen rangaistavaksi, mutta parhaillaan valmistellaan lainsäädäntöä, joka vahvistaisi pakkoavioliiton uhrien suojaa. Tällä kirjailijalla on yhteys myöskin Ouluun. Hän on opiskellut täällä Oulun yliopistossa enkkua ja hän tulee maaliskuussa Oulun naiskulttuuriviikkojen vieraaksi tänne Valveelle. Ja suosittelen tätä kirjaa yhteiskunnallisista teemoista kiinnostuneille. Sitten mennään historiaan 40-luvulle ja 50-luvulle. Silja Elisa Laitosen Haavat-romaani on Suvirantasarjan toinen itsenäinen osa. Ensimmäinen osa Valinta kertoo jatkosodilotista ja tämä Haavat sijoittuu sotien jälkeiseen aikaan. Ja tämä koko kirjasarja kertoo siitä, miten naiset on yrittänyt pärjätä sodassa ja sodan jälkeen. Mä en ole lukenut sitä ensimmäistä osaa tästä sarjasta, mutta
aion kyllä ehdottomasti lukea. Tässä romaanissa päähenkilö Raakel aloittaa opintonsa teknillisessä korkeakoulussa, mutta päättääkin sitten hakeutua poliisiksi. Hän haluaa poliisina auttaa muita sodan runnomia ihmisiä, ja naiset pääsi tuolloin huoltopoliisiin ja siveyspoliisiin töihin, koska heitä tarvittiin naisten, lasten ja prostituoitujen tutkimisessa. Ja myös tämä kirjailija Silja-Elisa Laitonen on työskennellyt poliisina vanhempana konstaapelina Helsingin poliisilaitoksella, mutta on nykyisin päätoiminen kirjailija ja elokuvakäsikirjoittaja. Tämä Raakel kohtaa tässä kirjassa paljon irtolaisuutta ja huostaan otettuja lapsia, eikä hänen oma arkensakaan ole mitenkään helppoa. Hänen aviomiehensä mieli on vaurioitunut niin pahoin sodassa, että tämä mies on välillä voimakkaiden harhojen vallassa. Ja lisäksi Raakel pelkää, että suvun vaiettu salaisuus paljastuu. Laitonen kuvaa elämän rikkonaisuutta kaunistelematta, mutta tämä teos ei ole kuitenkaan ahdistava. Tässä on mukana ymmärrys siitä, että kaikilla ei käy elämässä hyvä tuuri, eivätkö kaikki selätä vastoinkäymisiä. Mutta jotenkin on kuitenkin sodankin jälkeen pärjätty ja yhteisöllisyys on auttanut ihmisiä eteenpäin. Mä suosittelen tätä niille, joita historialliset romaanit kiinnostaa. Ja mä suosittelen historiallisista romaaneista myöskin tätä Mooses Mentulan Toiviokoski romaania, joka sijoittuu myös jälleenrakennusajan Suomeen. Sitten mennään 50-luvulle Juhani Branderin Amerikka. Juhani Brander aloitti runoilijana, jatkoi esseistinä ja on nyt siirtynyt pitkään proosaan. Ja tämä Amerikka on Branderin toinen romaani. Ja tämä kertoo 9-vuotiaasta Carlosta ja tämän mummosta ja heidän elämästään 50-luvun Suomessa. Tämä Carlo on syntynyt suomalaisnaisen ja saksalaissotilaan suhteesta, ja tämä romaani alkaakin kuvauksella, jossa saksalaisten mukana lähteneet naiset joutuvat valitsemaan, että joko he hyppäävät laivasta mereen tai heidät heitetään sinne. Ja Aino, Carlon äiti, ui rantaan ja synnyttää pojan. Carlon kasvattaa kuitenkin isoäiti hyvin vaatimattomissa oloissa, mutta silti rakkaudella. Carlo nukkuu mummon laverin alla ja laskee kirppuja hänen kainalostaan. Elämä on niukkaa ja vaatimatonta, mutta tämä mummo on tosi hyvin moniulotteinen ja kiinnostava hahmo. Se on lämmin ja huumorintajuinen, välillä aika roisi ja anarkistinenkin, mutta rakastava ja huolehtiva isoäiti Carlolle, jolla ei ole vanhempia eikä kavereita. Ja tämä mummon käyttämä kieli ja huumori on hyvin värikästä. Ja tämä hullutteleva mummo onkin Carlon roolimalli ja miesten maailma jää sitten vähän vieraammaksi. Ja tässä kirjassa on todella hienoa luontokuvausta. Carlo tuntee yhteenkuuluvuutta kuuttiin, jonka emo on ammuttu. Kuutti kääntyi katsomaan Carloa ja hetken he tuijottivat toisiaan, nämä kaksi samassa maailmassa olevaa hengittävää olentoa. Ja mummo on kertonut Carlolle, että Carlon äiti asuu Amerikassa ja Amerikka kasvaakin semmoiseksi myyttiseksi haavemaaksi, jossa kaikki on paremmin. Ja jos on pitänyt esimerkiksi Hannu Väisäsen romaaneista tai kirjoista, jossa tapahtumia kuvaillaan lapsen näkökulmasta, niin pitää myöskin varmaan tästä Amerikasta.
Ja lapsen näkökulmasta mainitsen vielä esimerkkinä Botnia-voittajan Johanna Hulkon Onnenpäiviä romaanin, joka sijoittuu Oulun Raksilaan. Ja jos joku luuli, jos joku minut tunteva luuli, etten puhuisi Antti Tuurista, niin väärin luuli. Antti Tuurin ties monesko romaani Lintujen kesyttäjä on nostalginen pienoisromaani, joka sijoittuu myös 50-luvun Suomeen. Ja tämä perustuu kuunnelmaan, jonka Tuuri on kirjoittanut jo 45 vuotta sitten. Tässäkin on lapsen tai nuoren näkökulma. Tässä on kertojana perheen 15-vuotias poika. Ja tämän romaanin taustalla on Antti Tuurin oma kokemus vuosikymmenten takaa. Hän alkoi tuolloin pohtia, voisiko lintuihin saada jonkinlaisen yhteyden. Tässä kirjassa tämä Pohjanmaalla asuvan perheen pihapiirin astelee mies, joka pyytää saada kesyttää pihan pääskyset ruokaa ja vuodepaikkaa vastaan. Ja perheen isä antaa luvan, ja tämä mies asettuu asumaan viikoksi saunakamariin. Ja tämä lintujen kesyttäjä istuu päivät pitkät omenapuun alla, ja hänen menetelmäänsä kuuluu yhteyden hakeminen pääskysten haltijahenkeen, emuuhun. Tämä on hyvin rauhoittava ja meditatiivinen lukukokemus. Elämisen tempo on ollut 50-luvulla tosi paljon verkkaisempi kuin nykyään, ja elämä jotenkin paremmin hahmotettavissa. Ja tässä kertoja-äänessäkin on hitautta ja toisteisuutta. Arki ei täyty hälystä ja jatkuvista keskeytyksistä. Ja jos haluaa ymmärtää elämästä ja ihmisistä jotain perimmäistä, niin kannattaa lukea Antti Tuuria. Hänellähän on tämmöinen antroposofinen ihmiskäsitys, että ihminen on ruumiillinen, sielullinen ja henkinen kokonaisuus. Ja lopuksi mä lähetän erittäin lämpimät terveiset kaikille niille kollegoille, joiden kanssa olen keskustellut kahvihuoneessa Antti Tuurista ja hänen kirjoistaan. Kiitos.